No niin. Sama lampi 12. toukokuuta 2012, kotilampi. Täällä alkaa olemaan jo niin rannalla tuluva on noussut. Eli siinä on ihan sullaa. Ja varsinainen järvi tai lampi. Siellä on pikkusen sullaa rannoissa ja paikoin on sullaa siellä täällä, mutta vielä siinä on niinku tuommoista riitettä. Mikä kyllä tosiaan näillä keleillä katuu aika äkkiä. Täällä on ollut tosi lämmintä. Reilusti plussan puolella. Tämän päivän on ollut vähän kylmempiä tuuleja, niin kuin varmaan kuuleekin. Tuolla se nyt ei näy. Tuossa suunnassa siellä on jokisuu. Tai semmoinen pikkuinen puro. Näin tuluvalla se nyt on vähän isompi, niin siellä on semmoinen sulempi paikka. Ja tässä on tosiaan venne ja pari kerran kappaletta. Ja täällä on katiskaa ja YMS. Semmoista, mitä nyt kalastaessa tarvii. On tämä lähestymispolku on tosiaan kanssa tämmöinen snadisti päässyt tulvan alle, niin sanotusti. Tässä joutuu työskentelemään tänne tulleen. Ei, pahakka. Riittää normaalit kumisaappat, ei tarvi olla kahaluusaappat. Siinä siellä pitää olla saalispäiväkirja, mutta nyt siellä on hanskat ja hiekkaoveja. Sitten on käessä tikku. Scheisse. Siinä on nyt se luokkiryse. Tämä on tämmönen yksinkertainen pyytö. Siinä on perä. Voi kylläkin nyt vähän miten sattuu. Tuosta päästä ne kalat menee sisään. Ärsyttävästi nyt jäi tuo tikku tuohon. Pysty, nyt se lähti pois. Tosiaan semmonen on se keksintö. Sinne voisi periaatteessa alkaa tietenkin. Sehän on se vanha taika, tai se pappa se joskus opetti, että heti kun tulee ensimmäiset sulat rantaan, niin iso katisko siihen isolla niilulla, niin hauet sinne menee. Saapi nyt nähdä ja vielä taida kuitenkaan olla tarvetta laittaa. Sen verran sais aukittua, että pääsee venheellä kulkemaan. Että saapu venhen vesille, niin se helpottaa kummasti. Laiskuutta vähän kyllä, joo. Sitä se on vähän nykypäivänä. Ihminen on laiskuttunut sen verran, että ei jaksa enää tyhjää värketä. Mutta tosiaan. Kyllä se näistä puoli alkaa olemaan. Ihan niinkö nyt päivän kahden akselilla voi tapahtua paljonkin tuossa lammen tilassa. Että se voi aueta ihan yhtä koska sen verran paljon, että sinne pääsee ihan venheellä ja saapi mahdollisesti verkkoja ja sitten tosiaan sitä katiskoa ja pääsis kurmoittamaan noita särkiä kutuaikana. Sais sen kutu ajankohan kiinni. Tässä nyt pitäisi lukea sillä lailla aktiivisesti, että tosiaan pääsis kiinni siihen ajankohtaan, kun se särki kuttee, niin sais verkoilla
vähennettyä sitä. Tai sitten jopa ihan tulla rysälle, mikäpä siinä. Siitä saisi paljon särkiä, niin voisi tehdä kalapullaa särjestä ja särkikeittoa ja vaikka purkkisärkiä. Aivan loistavaa kampetta ja se olisi ihan hyväksi tuommoiselle biotasapainolle, että se niin sanottu roskakala, vähempiarvoinen kala vähenisi. Se toki yhden keväämme pyyntiparilla verkolla ja yhdellä rysällä, niin sehän nyt ei tee mitään. Mutta kotia päin, se on sekin kun nokalleen kaatuu, tai etiäpäin. Sitä ruukathan täällä voi sanoa. Mutta ei siinä. Semmonen oli se tarina tällä kertaa ja tästä sitten jatketaan eteenpäin. Vieläkö löytyy nappi, mistä se kameran saa kiinni? Tuosta.